Saaren kartanon päärakennus, missä on oppilaitoksen toimistot. Pihapiirissä on myös lehtien lukusali, missä on kiinteistönhoidon toimisto keskeisellä paikalla mäen päällä. Näkyy kuja, josta käynti tänne kartanon päärakennukselle ja takana häämöttää 140 tie eli vanha nelostie, joka vie Helsingistä Lahteen ja sitä kautta eteenpäin. Täältä päärakennuksen mäeltä kun laskeudutaan alas, maisema näyttää tältä. Täällä on sitten se paikka, mistä saa ruumiin ravintoa. Joka päivä on mahdollisuus käydä täällä syömässä opiskelijaravintolassa. Tämäkin on vanha navetta, mikä on aikojen kuluessa peruskorjattu ja siitä on tullut ruokala ja sitten yläkerrassa on miesten asuntola. Eli tästä ovesta kun menee sisälle, niin yleensä nälkä jää sille tielle. Valtra-huolto, missä annetaan maatalouskoneasentajan koulutus ammattitutkintoa varten. Meillä on siellä pesuhallit ja 3+1 korjauspaikkaa traktoreille. Tämä on aikanaan ollut Saaren kartanon tulitikkutehtaan yksi osa, mistä on sitten restauroitu aikojen kuluessa verstastilat konekorjaukseen. Toisessa päässä on sitten puutyöverstas. Punaisessa tiilirakennuksessa on luokkatiloja. Maatilan uusin konehalli ja sitten on ympäröivää puistoa. Täällä on juuri valmistunut erään viljatilan koneeseen lisävarusteasennus. Sinne on asennettu täällä meidän korjaamolla jarruventtiili perävaunun hydraulisille jarruille. Ja se toimii, kun tuolta traktorista jarrupoljinta painetaan, niin perävaunun jarrut samalla reagoivat. Ja se on tänne pujoteltu. Tuon vihreän korkin takana on se ulospäin näkyvä osa siitä ja sieltä se tulee. Ja näin saadaan otettua vähän isommat kuormat kyytiin, kun jarrut pelaa. Maatiloja ja urakoitsijoiden traktoreita käy säännöllisissä huolloissa ja korjauksissa. Ja meillä on hyvä ja vakituinen asiakaskunta täällä, joidenka koneita on ilo huoltaa. Asiakkaan 8350 Valtra otettu halliin sisälle ja mittarissa on 20 000 tuntia. Asiakas on tuonut sen tänne vähän perusteellisempaa huoltoa. Siihen vaihdetaan muun muassa suunnanvaihtimeen uusia osia, pistetään sinne levyt ja niin poispäin, niin rupeaa taas kulkemaan kunnolla. Täällä näkyykin tää peräkotelo on otettu irti jo valmiiksi täältä traktorista. Sieltä samalla katsotaan kaikki tarpeellinen, mitä on asiakkaan kanssa sovittu. Pitääkö käydä jarruilla ja muilla vastaavilla. Tässä nyt on periaatteessa hyvä kuntoinen yksilö, että varmasti päästään pelkästään tuolla suunnanvaihtimen remontilla. Mutta tässä vaiheessa, kun se näin yksityiskohtaisesti puretaan, niin on hyvä katsoa kaikki vikakohteet kerralla kuntoon. Tämä on semmoista perushommaa meidän korjaamolla. Näitä tulee aina tämän ikäisiä ja nuorempia ja joskus vanhempiakin traktoreita vastaavanlaisiin remontteihin. Ja näin se parhaiten onnistuu voimansiirron remontit, kun peräosa otetaan erikseen ja saadaan tänne väljemmille vesille ja päästään täällä sitten vaihtelemaan osat. Tällä hetkellä odotamme varaosia ja kun ne tulee, niin kone lähtee kasautumaan ja valmistuu tässä vielä hyvissä ajoin ennen heinähommia. Tämä on karjatilan kone. Opiskelijat ammattitaitoisen henkilökunnan johdolla ovat tehneet tätäkin remonttia tässä. Jaahas, ja täällä opiskelija on etukuormaajalla varustetun Valtra
traktorin parissa. Mitäs täällä juuri parhaillaan tehdään? No yritetään saada tätä etukuormaa ja paikoille, mutta kun enää lukottahan mennä tonne paikoille. Kyllä, kyllä. Siinä aina joutuu pientä hienosäätöä tekemään. Minkälainen projekti tämä on kokonaisuudessaan on ollut tämän traktorin kanssa? Ihan mielenkiintoinen ja vaihteleva. Kyllä, kyllä. Tämähän olikin aika paljon palasilla tämä traktori. Joo. Mitäs vikoja tähän on korjattu? Vaihdettiin uusi öljypohja. No joo, siinä varmasti öljypohjan vaihdon yhteydessä joutuu aika paljon purkamaan. Joo, kaikki melkein tästä pois vaan. Kyllä, kyllä. Se oli sellainen vahvistettu versio. Joo. Ja joutuiko vähän tekemään sitten muutoksia tuohon etukuormaajan sovitusosiin? Joutui täältä alhaalta leikkaa pienen palan pois rälläkällä, että se mahtui sitten, kun toi on paljon tukevampi toi uusi pohja, niin ei olisi mahtunut sitten muuta. Kyllä, kyllä. Oliko siinä vanhassa öljypohjassa tullut joku vaurio vai mistä huomasitte, että se piti vaihtaa? Se vuoti tuosta yhdestä kohdasta vuoti noin ja sitten siellä oli tappi mennyt poikki tästä jousituksen kohdalta, niin se oli tehnyt sinne vaurioon. Kyllä, kyllä. Joo. Kyllä, ja öljypohjan vaihdon yhteydessä jouduttiin purkaan etuakselisto pois ja moottori erilleen ja kaiken näköistä. Osaatko suurin piirtein kertoa, kuinka kauan sinulla on aikaa mennyt tämän projektin parissa? No kun se just oli se viime viikko oli vajaa, niin on tässä nyt pari viikkoa mennyt. Nyt kun on ollut vajaa viikko. Niin... Kyllä, kyllä. Miltä sinusta tuntuu tällainen koneasentajan homma? Mielenkiintoiselta, vaihtelevalta, että mikä päivä ei ole samanlainen. Kyllä, kyllä. Ja varmasti oppi on hyödyksi sinulle jatkossakin. On hyödyksi. Selvä. Kiitoksia sinulle oikein paljon tästä. Ja täällä on opiskelija melko uuden traktorin huoltoa tekemässä. Hänen nimensä on Juuso. Saakos hetkeksi häiritä Juusoa? Sen kun häiritsee. Juusolla on täällä ollut eräänlainen huolto ja kerroppas vähän. Joo, eli tässä on 500 tunnin huolto alun perin tähän traktoriin. Oli tarkoitus tehdä ja tehtiinkin. Niin sitten huomattiin, että oli vähän enempi laittamista ja on vaihdettu laturin tämä teline. Oli mennyt korvake poikki, vaihdettiin. Ja nyt tässä on nyt valmistellaan uudelle omistajalle majakkaa katolle ja sen sellaista. Venttiilit säädettiin, tästä tuli moottori. Puolet piti purkaa pois, saa venttiilit säädettyä. Mikä se on ollut vaikein homma tässä 500 tunnin huollossa? No kyllä se nyt on ehdottomasti ollut tuo venttiili. Tai venttiilien säätö se on toi, kun se on se purkaminen, se on se isoin vaiva. Niin, että purkamista kun venttiilit säätää, niin sitä on jonkun verran. Ja... Voi sanoa, että on. No siinä näkyykin tietysti tuolla jostakin se pilkottaa se venttiilikoppa ja sitten otetaan kaikki pois, mutta ammattitaitoiselta asentajalta se käy aika kivasti ja tällaisia kaikkia töitä täällä muun muassa harjoitellaan ja ne kuuluu tähän huoltoon mukaan. Paljonko Juuso luulet, että sulla on mennyt aikaa tähän huoltoon noin suurin piirtein? No viime viikko oli vajaa. Kyllä siihen nyt varmaan tälleen kun ensimmäistä kertaa tekee, niin kyllä siinä varmaan ne viikonpäivät on jo vierähtänyt. Että... Siinäpä se oppi on tullut viikon aikana ja on tullut käytyä kaikki kohteet mukavasti läpi siinä. Kyllä joo, tässä käy erittäin perusteellisesti. Joo, ja samalla on tullut sitten tehtyä suunnitelma noiden lisävarusteiden asentamisesta siinä. Että. Kyllä niitä on jo katseltu sitten tässä.
No miltäs tällainen asentaja ammattitutkinnossa oleminen sinusta tuntuu? Kyllä tää on ihan parasta hommaa kyllä, suoraan sanottuna. Nautin todella, ihan oikeesti. No sehän on mukava kuulla se asia. Kiitoksia Juuso tästä haastattelusta. Korjaamon johtokeskus. Täältä löytyy kaikki tarvittavat kirjat, eri merkkiä mitä on Valtran alla ja valmettiin ja sillä tavalla ne on ihan tommosina manuaaleina ja sitten ne löytyy myös tuolta tietokoneversiona. Erilaiset testauslaitteistot löytyy täältä Valtra-traktoreihin, joilla päästään selvittelemään sitten mitä vikaa löytyy. Täällä on ja myös sampopuimureihin löytyy erilaista välineistöä, millä saadaan selvitettyä OPD-yhteyden kautta. Ja tää on kyllä kattava tää varasto, mitä täällä on. Samalla näillä saadaan yhteykset suoraan tonne varaosapalveluun ja pystytään tilaukset tekemään sitä kautta, mitä myös opiskelijatkin harjoittelevat tilausten jättöä ja tekemistä ja etsimistä. Niin näistä manuaaleista kuin sitten täältä tietokonepohjaisista sovellutuksista. Myös ilmastointijärjestelmän huollot onnistuu sitä varten hommatulla laitteistoilla. Ja saadaan näin traktorin ohjaamoihin tulemaan kesäisin mukavan viileitä ilmaa. Varsinainen pesutila on täällä korkea, riittävän leveä ja pitkä ja varustettu hyvillä öljynerotuskaivoilla. Tätä löytyy kunnon kuumailma, höyrypesuri sekä imuri, jos tarvii tehdä syvällisempää koneen puhdistusta ennen remonttia. Tämä on juuri menossa siivoukseen, jonka opiskelijat tekevät perjantai-iltana. Öljyvarastosta löytyy mitä erilaisimpia öljyjä. Kaikkiin Valtra-traktoreiden tarpeisiin on jäähdytysnesteitä ja jarrunesteitä ja muuta vastaavaa. Ja jäteöljyn kierrätyksestä on erityisesti pidetty huolta. Vanhojen suuttimien testausjärjestelmäkin täältä löytyy. Hommattu tällaiset Kedoren vaunut tänne, missä on kaikki tarvittava. Erikoistyökaluja on sitten laitettu parhaisiin paikkoihin, mistä ne on helposti saatavilla.